Puyakasa! Nelipeli. In the house. On 60-luku. Ihminen valitsee. A man chooses. Ja me valitaan tänään, että me tsekataan The Bioshock Collection. Son. Kyllä. Joka sisältää Bioshockit 1, 2, Infinite. Lisäreineen kaikkineen. Pelattavaa löytyy siis paljon. Bioshock 1 me ei koskaan alun perin tsekattu, koska nelipeli on perustettu aika tuntuvasti Bioshock 1 julkaisun jälkeen. Huomattavasti aikaa ennen nelipeliä tuli. Kyllä. Ensimmäinen Bioshock. Näin on. Bioshock 2. Meiltä jäi aikanaan tsekkaamatta, koska me ei tehty videoita. Niin, me ei tehty videoita vielä siihen aikaan, eikä ollut itse asiassa nelipeli olemassakaan. Se taisi tulla just se, oliko se Minerva's Den, mikä oli silloin? Oliko se se lisäri siihen kakkoseen? Jotenkin mä muistan, että mulla on semmoinen homma, että se tuli about sitä aikaa, just niin kuin siis kakkoseen lisäri siinä aikaa, kun me ruvettiin tekemään videoita. Kyllä. Se on niin kuin ihan sitä. Se oli siellä niin kuin aika hollilla. Bioshock Infinite me katsottiin aikanaan, mutta nyt, hyvät ystävät, kurkkaamme yhtä minun mielestäni viimeisen 20 vuoden parasta peliä, eli ensimmäistä Bioshockia remasteroidussa muodossaan. Kyllä. Elikkä tämä Bioshock Collection sisältää siis Bioshock 1 ja 2 uudelleen masteroituina versioina, jotka ovat siis omia yksiköitään. Siitä masteroinnista moni on eri mieltä, mutta kyllä. Itsellä nämä on tosiaan toiminut alusta lähtien ihan perfektosti. Eli mulla nyt ei ole mikään kauhean kummonen toi PC, mutta ihan jepa 970 ja semmonen niinku hyvä mid-level kone. Ja tää toimii erittäin näpäkästi. Mikan koneella kun pelataan toki, niin en saata uskoa, että hirveästi tulee mitään performance issues. Mutta tästä tää peli lähtee edelleenkin mun mielestä yksi vahvimmista aluista. Joo, kyllä se ainakin peleissä on koskaan ollut. Tuo semmosen hienon niinku mitä vittuu tää tapahtuu hetki heti tohon alkuun. Eli äsken oltiin vielä koneen kyydissä, nyt koneella on muuta tekemistä, mutta onneksi täällä on tämmönen todella siis niinku mukavan näköinen majakka. Ei joka yhtään uhkaavan ollen. Ei, siis enemmänkin tämmönen niin toivottaa tervetulleeksi lämpimällä tavalla, joten how handy! Poiketaan inessiiviin kattelemaan. Ja ilahduttavasti Tekstuuri on kyllä tehty uusiksi. Dörtsikin on jätetty meille auki. No gods or kings. Only man. Noniin. In what country is there a place for people like me? Andrew Ryan! Elikkä Andrew Ryan, tuo pääarkkitehtuuri. Tulette kuulemaan sen nimen monta kertaa Bioshockia pelatessa. Kyllä. Mies tämän kaiken takana. Mies, joka on rakentanut kaupungin veden alle. Kaupunki, joka hetken päästä teidänkin okulääreillenne levittäytyy. That is fear. Tästä se homma nimittäin lähtee. Sen enempiä tötöilemättä. 10 fathoms. 18 fathoms. Ja hienoa, kun tulee näitä mainoksia aina. Tässä on mainos. By the way. Alku. I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose Rapture. Dun-dun. A city where the artist would not fear the censor,
where the scientists would not be bound by petty morality, where the great would not be scientists would not be bound by petty morality. Ding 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 ding. Pitäisi niinku hälytyskellojen pitäisi saman tien ruveta kilkattamaan. Nimenomaan. Eli Rapture on tämmönen niinku rikkaiden etuoikeutettujen hedonismin ihmemaa, jossa ylläri vitun pylläri hommat on, on sitten aikaisaatossa rajattomuuden ja täysin kyseenalaistamattoman vapauden myötä menneet muutaman pykälän verran päin persettä. What? Hämmästyttävää kyllä. All good things of this earth flow into the city. Ja siellä kuuluukin Atlas, joka jutskailee jonkun kanssa. Mutta mitä ihmettä? Mitä tapahtuu? Miksi? Kuka? Eli meidän päähenkilö lentoturman johdosta löytää nyt sitten tiensä tänne Rapturen kaupunkiin veden alle. Ja edelleenkin mun mielestä siis tää pelin alku on jollain tavalla vaan niinku siis ihan niin uskomattoman vaikuttava, ja tää peli itsessään muutenkin tää huokuu sellaista teatraalisuutta ja niinku semmoista persoonallisuutta, mitä loppujen lopuksi ei mun mielestä oikein missään muussa pelissä ole nähty. Paljon on semmoista niinku henkistä perimää myös System Shockille, mistä myös toi nimi on peräisin, ja tekijätiimistä löytyy paljon tämmöistä niinku System Shock Elite osastoa sieltä Looking Glass -porukoista. Mutta oma petonsa on tämä. Nope. Nothing to see here. Njau. Stop. Stop. Sounds of exertion. Tämä ei alkanut yhtään hyvin. Ei. Tulet takas sinne. Lentsikkaa. Eikö pitänyt olla joku superhauska utopia? Mulla ei ole yhtään kivaa. Ja siinä tosiaan meidän ensikosketuksemme splicereihin. Splicerit ovat sitten oikeastaan se niin kuin suorin... Ota radio. Suorin tuotos tähän... tästä, mikä on peräisin tästä vapauden ihanteesta, joka on lyönyt Rapturen läpi. Siellä tosiaan saatiin radio ja uusi best kaveri, Atlas. Okidoki. Siellä nähdään sitten vähän mestoja. Tuolta löytyy bistro, uutistoimitusta. Ja Vita Chamberit on tosiaan sitten noita, että jos kuolo korjaa, Vita Chamber herättää henkiä. Ja näyttävästi täällä on ollut jonkinlaista pientä protestin tynkää. Ja edelleenkin. Tervetulias komitea ottelee meitä jossain syvyyksissä. Kaikki on cancelled. Kyllähän on. Jep. Run, bitch! Noin. Ensimmäinen weapon. Tosiaan tää on ihan tätä pelin alkua, joten me saadaan tässä vähän tämmöstä pienimuotoista opastustepastusta. Ja myös... Haipeita melee taistella. Kyllä. Ja sieltä saadaankin sitten vähän se lisäherkkuu. Eat Hypo First Aid Kit. Mikä ihme on Eve? Miksi sitä täytyy ruiskuttaa hyllyreikää? Ehkäpä tuokin meille selviää.
Dark Control, Etomi. Etomi fucked. Se on totally fucked. Ei mitään, koska me voidaan syödä energiapatukoita ja sibs, jotta jaksamme jatkaa eteenpäin. Plasmids! Meille selviää hyvin nopsakkaasti, minkä takia meillä on tuolla kaksi mittaria vasemmassa yläreunassa. Ja koska meidän päähenkilö on noheva jätkä, kun se löytää ruiskun, jossa on jotain mystistä nestettä, ei muuta kuin handuun vaan. Se on aina vähän semmoinen pieni tota loikkaus logiikassa, mutta kyllä. Tuo olisi niinku ehkä tyyliin viimeisiä asioita, mitä mä tekisin tässä tilanteessa. Jep. Oh, it feels so good. Oh. Fun times. Cherry popped. Kyllä. This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he still got some atom on. Tekstitykset tulee aika roisesti etuajassa. Mikä on näitä tota yksi näistä tämmöisistä pienosista, hienosista ongelmista, joita Bioshock-kokiksesta löytyy, ainakin näistä remastereista. Täällä ei ole, tämä on nyt 2K Boston ja 2K Australia ollut remasteroimassa tätä, ja sitten nekin on ilmeisesti vähän jonkun verran tätä duunia laittanut muille firmoille sitten. Tässä ei ole niinku siis Kelvinillä ja Irrationilla, entisillä Irrationilla mitään tekemistä enää. Ei, tosin Irrationalia ei ole enää olemassa, että ei. Siinä mielessä ei ihme. Siinä meillä Big Daddy ja Little Sister, jotka ovat käytännössä semmoinen erottamaton osa tätä Rapturen ekologista järjestelmää, joka on kaikin puolin hyvinkin tämmöinen, sanotaanko, äkkiväärä ja synkän puoleinen. Näinhän se on. Elikkä siitä me saatiin tosiaan meidän ensimmäinen plasmidi, jotka on näitä erikoiskykyjä, joita sitten löytyy. Oh my god! How handy! Kyllä. Nyt kiirus. Ei muuta kuin häivytään vauhikkaasti täältä käytävästä, ennen kuin hommat menee aivan vituilleen. Näyttävät menevän vähän muuallakin päin persileijäätä. Oh no. Ei sinne. Mennään tänne. Dörtski! On tää kyllä ihan nätin näköinen niinku. Kyllä. Tekstuureita vähän paranneltua ja sun muuta. No. Tää korpsan kamat kantoo. Ja mun mielestä tosiaan niinku edelleenkin erittäin näyttävän tyylikkään näköinen peli, jossa on tosi hieno omalaatuinen tunnelma. Mä tätä niinku sillä lailla, ei tää mikään kauhupeli oo. Siitä ei kannata olla huolissaan, mutta hyvinkin omanlaisensa. Ja tosiaan löytyy hyvin yksinkertaisesti, voi vaihtaa ihan napin painalluksella. Eli ihan dual wieldi periaatteessa, mutta se on niin kuin joko tai. Vasen käsi on aina toi plasmidikyky ja oikeassa kädessä on sitten se perinteisempi ase. Oli se nyt sitten. Mikä ikinä olikaan, niin. Lyömä ase vai reukku vai. Tai whatever. What have you? Juurikin näin. Puro! Juuri näin. Ja tosiaan evet on pikkusen vähissä, joten ei muuta kuin heitetään tosta vähän ruiskuu jonkkaa. Jatketaan eteenpäin. Oho! Sattuu tapahtuu. Jaha. Aika brutaalia. Aika kato. Tuijolat sitä vaan palaa ja saman tien saa sähköä, tai samalla saa sähköä. Jep. Len burn. Julma mies. Välillä. Sieltä se tuli hissistä hopulla. Elevator Excelsior. Mitä täällä on kiinni?
jatkaamme kuitenkin eteenpäin. Ei ole kyllähän tää ykkönen, ei ole se meikäläisen lemppari Bioshockki näistäkään, vaikka tää on vähän liian lineaarinen. Niin tää on tosi, joo, tää on tosiaan niinku, tää kannattaa sillä, että jos se on aikaisemmin tullut pelattua, niin oikeastaan niinku mun mielestä kutakuinkin jokainen Bioshockki kannattaa ajatella semmosena ihan siis... Ne on kohtuullineaarisia, on niinku semmosen happeningia kautta experienceja. Kyllä, elikkä ihan niinku rollercoaster-meiningillä ei mennään, että tota, vauhtia vaarallisia tilanteita, vahvaa tunnelmaa, ja tota, ainoa mikä tässä on, että näissä kaikissa peleissä on tosi kiintoisat noit tarinat, mutta tietyllä tavalla ehkä niin kuin on edelleen sitä mieltä, että tämä ykkösen tarina pitää parhaiten niin kuin itsensä kasassa lähinnä sen takia, että tota, kakkosessa on ihan kiintoisia teemoja. Peli muutoin ei sitten, no siinä on se, se, se ei pysy loppuun asti kasassa kyllä. Ei, ja sitten kolmonen. Sama Infinitessa. Infinite, anteeksi, niin ei todellakaan se. Mutta siinä on ihan makea kyllä sitten se, se loppuun. Infinitessa on kaikista siisteimpiä niin kuin yksittäisiä kohtia. Mm. Mutta sitten taas ykkönen pysyy ihan parhaiten kasassa niin kuin koko homma silleen. Mutta se, niinku, siis, se oli enimmäkseen ehkä se ongelma, että se oli niinku, se kaikki... Bioshockilla on tosi isot saappaat niinku, tuota, täytettävänä. Kaikki odotti täältä niinku, systeemishokkia. Systeemishokin niinku, henkistä jatkumoa tai silleen, niinku, että nyt saadaan ehkä jonkun verran sitä vanhaa kunnon systeemishokmeininkiä takaisin. Ja se olisi, tää, niinku, mä odotin täältä huomattavasti enemmän just semmoista vähän vapaampaa liikehdintää, hahmon kehitystä. Niin kuin siis tässä on periaatteessa kaikki hahmon kehitys kulkee linjaa pitkin, niin kuin, että menet eteenpäin, saat uusia plasmideja, kun sä tarvit niitä uusia plasmideja. Kyllä. Niin eteenpäin. Se olisi voinut ehkä helpottaa, mutta se niin, ei se ole semmoinen. Niin, tämä on toimintaseikkailu, jossa on totta kai jonkin verran on sitten tota hahmon kehitystä näiden plasmidien myötä, mutta ennen kaikkea tämä on nimenomaan tunnelmapala. Ja todella häiriintynyt semmoinen. Kyllä, todella häiriintynyt semmoinen, tosi tyylikkäällä tavalla. Mutta ei tästä toki mitään, niin kuin siis, ei tämä roolipeli ei ole. Ei, ei millään muotoa. Sori. Se oli kans yksi syy, minkä takia mun kesti ihan helvetin kauan aikaa yleensäkin pelattuna. Mä ostin tämän hirveän tota innostuneena silloin, ja sitten se tuli jotenkin vähän semmoinen märkälapanen sille naamaa vasten, että tämä ei ollutkaan ihan sitä, mitä mä odotin. Joo, ihan ymmärrettävää kyllä. Ja sitten mä muutenkin mä ostin sen PClle silloin, ja se oli just sitä aikaa, kun mä en jaksanut pelata PC-pelejä, kun mulla oli paska setupia ja kaikkea tämmöstä. Niin sitten jäi kans venaamaan sitä 360. Mä ostin sen 360 sille jälkikäteen uudestaan, kun se tulis. Mä en muista oliko siinä mikään näköistä väliä, mutta mä ostin 360 sitten, ja 360 sille tuli pelattua. Tää vähän prenkkuu, otetaan fykyt. Ja rahalla tosiaan sitten voi ostaa automaateista yhtä sun toista kivaa. Lisää sipsejä. Ja tosiaan sitten tämmönen syy- ja seuraamushomma toimii, eli räkäset veteen vähän sähköä, niin kaikki vedessä olijat saavat tuta. Mikä on ihan mielenkiintoinen systeemi tähän näin. Kyllä. Ja täältä saadaan myös sitten noita ääni tallenteita, joita löytyy ihan pitkästi. Ei täällä hirveästi tota, niinku, tämmösiä NPC:itä tuu vastaan, ketkä vois tätä tarinaa selittää. Niin näin on. Tarinan kerronta kulkee aika pitkälti just noissa journaleissa sun muissa. Kyllä. Ja tosiaan, Röki tuo sulle enemmän eveä, mutta verottaa energiavarannoista. Jatkamme eteenpäin. Elikkä sieltä saatiinkin vähän sitten osviittaa siitä, että mitä täällä on tapahtunut uuden vuoden bileissä, mikä myös osaltaan selittää sen, että minkä takia niin hirveän suurella osalla tästä porukasta on on noi maskit naamallaan. Elikkä too spliced, too old, too cold. Hey Brenda, you care to tell me why you've had a hole in the wall the size of Plymouth Rock coming out of the fabric for about 3 weeks now? Nah, I ain't saying I'm Shakespeare, I'm trying to run out of the wall. Mitä mä unohdin, että paskainen tulee tuo. Ai ai! That went well. Yep. Fucker.
No niin. Kyllä. Eli Adam on sitten tämmöistä biologista ainetta, joka on sitten on tavallaan niin kuin se olennaisin ja merkittävin valuutta täällä, joka samalla myös sitten laittaa kiintoisella tavalla perspektiiviin tämän äkkiväärän moraalittoman moraalin, joka Rapturessa vallitsee. Noi Splicerit haluaa sitä lisää, koska ne on siis hyvin pitkälti niin kuin narkkareita. Ja sitten taas noi pikkusiskot puolustajineen, eli iso faijoineen, on sitten osa tätä Rapturen ekosysteemiä. Ja jos pikkusisko kajoaa, sieltä tulee iso faija, eli Big Daddy, joka ei todellakaan kato hyvällä sitä, että sä kosket sen suojatteihin. Ja olennaisin osa oikeastaan sitten tätä Bioshockin, sanoisin niin kuin moraalijärjestelmää, on se kysymys, että miten näiden pikkusiskojen kanssa operoi. Elikkä tosiaan noi pikkusiskot voi joko tappaa ja kerätä niiltä sitten sen Adamin, mitä ne kanniskelee, tai sitten ne voi vapauttaa, elikkä tavallaan niin kuin murtaa se lumous ikään kuin, koska ne on tietyllä tavalla aivopestyjä olentoja. Joka tapauksessa noiden faijojen kanssa joutuu sitten mitellä, ja se on sitten taas semmoinen ekskursio, johon en suosittele lähteä ihan vaan sitten pelkästään jotain kermaleivoksia vetelemällä. Tää vähän valmistautua siihen, mielellään hommalla semmoinen sulle etuisa paikka siihen kautta. Niiden faijojen kanssa säätämään. Jep. Vittu. Tuo tänne. Fuck you up. Fuck you up, lady. Eikö musta tää on hirveen valosa, mutta muistelisin, että taas on paljon niin pimeämpi. No siis onhan tää aika pimeä, mutta tässä on tietysti on niinku tämmönen ikuinen tunnelmavalaistus päällä. Niin, muistelin, että toi tapahtumaanissa toi Big Daddykin tulee ensimmäisen kerran. Mä muistan, että se olisi ollut paljon niin pimeempi. Hyvin näytetty. Oli. Mä en vitti. Se riitti. Kunnon paniikki sä. Panic electricity. Mutta peli kuitenkin siis kertoo meille jatkuvalla syötällä tidbittejä sisäavaruudesta. Muun muassa siitä, että niin kuin nähtiin tässä, niin Big Daddyt myös saa hengiltä. Ne meillä yksi kuollut tapaus. Jatketaan eteenpäin. Oh shit. Security alert. Voi kumpa kimppuuni ei tulisi ketään tyyppejä. Voi kun ne ei hyppääs tohon veteen. Niinpä. Hello. Oh my god. Oh my god. What is in the happening? Excuse me. Okay, man. Jesus Christ. Toki voisi olla vähän toimivampaa, jos oikeasti olisi henki höllässä tuossa. Niinpä. Mutta tässä on tämmöistä vahvaa tunnelmafiilistelyä, joka tietysti johon kuuluu sitten semmoinen, että luodaan sitä uhan tuntua, vaikka semmoista ei välttämättä olekaan, mutta ei nyt kurkistella liikaa sinne. Ja muutenkin mä melkein suosittelen pelata tuolla vaikeammalla. Ja sieltä. Where's one of your bitches? CIA Jackal. Here's the new
Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. An Anvil Ryan isn't a giddy socialite to be strapped around by government mob. And with that, farewell, or thus above, Jeff. Oh my god. Jaha. Sieltä tulee viikareita of villiness. Hirmustuttavan kauhistuttavaa. Get out now! Ja tuoltahan me päästään tosiaan sitten eteenpäin seuraavaan seikkailuun. Mutta niin me ei tehdä. Koska se on nyt tosiaan tää niinku toinen puolisko, tai ensimmäinen puolisko ensimmäinen, tässä meidän Bioshock Kokis-checkauksessa. Nimittäin nyt suoritetaan pieni warpi of the times ja katsotaankin sitten sitä kolikon kääntöpuolta, eli Bioshock Infinitee, ja siellä sitten sitä loppusointuosastoa. Mutta nyt pienet vanhat kunno. Welcome back. Nimittäin nyt hypättiin tosiaan ihan sinne toiseen päätyyn, ja kyseessä on nyt sitten Bioshock Infiniten se oikeastaan ainoa kahteen osaan lohkottu lisäri, joka peli julkaistiin nimeltään Burial at Sea. Ja koska tämä Bioshock Kokis sisältää käytännössä kaiken, mitä Bioshock 1, 2 ja Infiniten julkaistiin, mukana on myös Bioshock Infiniten lisäri Burial at Sea, joka on myös edustaa sitten paluuta Raptureen. Koska tuolla. Jossa on suklitteet pois päältä. Mä laitoin ne päälle. Ehkä. Sehän pitussa ne on. No. Nyt on päällä. Elikkä nyt tosiaan hypättiin tänne sitten niinku ihan loppupäätyyn Bioshockin saagassa. Light the one cigarette. Well, you gotta name this. Elizabeth. Hieno partitrikki. Ja Maunulla Marjalle edelleenkin terveisiä. Niinku yhdennäköisyys. Erittäin vahva. Oh, todella. Kyllä sä tiedät, että niinku, jos porukalla oikeasti olisi noita plasmideja, että ne voisi niinku, tätä tuota, niin toi olisi niinku, se juttu, mitä kaikki tekisi koko aika. Siihen pisteeseen, että se olisi niinku epäkuulia. Joo, voit sä saivaa sen pitun sytkärin tai chipon taskusta niinku siis. Lost. Lost isn't dead. Name your rate all of pain. Tämä on mielenkiintoista sekata, kun mä en ikinä tätä Burialt siitä pelannut. Sama vika. Ja tosiaan ihan niinku full disclosure mielessä, niin tää on nyt myös itselle ensimmäinen kerta, kun Burialt siitä tulee tsekattua. Jos haluatte tosiaan nähdä, miltä Bioshock Infinite näytti, oliko se Kolumbia? Joo. Se Kolumbian taivaskaupunki mielestäni se oli, ja kaikki ne menot ja meiningit siellä silloin, niin mulkaisu löytyy Nelinpelin videokirjastosta, eli sieltä vaan sitten hakemaan. Mut nyt katsotaan sitten, että miltä näyttää se viimeinen setti, koska tosiaan kolmas Bioshockki ei enää sijoittunut Raptureen. Mutta Burial at Sea sijoittuu. Seems my instincts were correct. Where's Sally? I don't know. But I know someone who does. Follow me. Sam, your coat. Wow, mitä nää? So really is dead. What's this girl to you? What's her name from color, her is my business. Se sitten. I know where to start looking. Niin kauan aikaa, ja se on. Eli. Mä tein muistelin, että tossa paljon pidempi aika. No, mutta sitä kun on tavallaan tässä niinku ajan hermolla, niin tuntuu, että kestää paljon pidempään. Mutta niin kuin näkyy, niin täällä meitä odotti Rapture mukavampina aikoina. Mikä on sinänsä on mielenkiintoista nähdä, niin just tää ennen kuin kaikki meni ihan päin helvettiä. No no. Uuden vuoden bileet meni vituus. If I was on things, I'd say, why just one
city, why not two, eh? Why not three? Plus health, miinus eve. Bissestä. Elisabeth vaan pokoilee tuolla ympärillä. Niin tekee. Little Wonders. Anteeksi, toi nainen pokoilee ympärillä. Siinäkin klassinen lelukauppa. Where have you been? Cabin in Arcadia? Little sisters. Adam factories. Green. It's grotesque. This is the rule all little girls know. Ei se ihaninta oo. Kauniita leluja. Tämmönen riipaiseva kannanotto lapsityövoimasta. Come on. We haven't got all day. Kunnon pneuma. Jatketaan eteenpäin. Siellä meillä Violation hoitamassa hommaa kotiin. Ja tosiaan, jos haluatte enemmän informatskia noista Big Daddeista ja Big Sistereista, kyllä sellaisiakin on, niin Bioshock 2 kyllä vastaa niihin kysymyksiin melko tehokkaasti. Kimme Mane. Sori, pöllin tämän kaman. Kleptomaan. No. Tosiaan, en oo itse tosiaan, no kumpikaan meistä ei oo pelannut Berjolet siitä, joten tää on ihan makeeta vaan niinku tötellä katella ympärilleen semminkin, kun tommonen, vaikka siis mun mielestä Bioshock Remastered näyttää ihan hyvältä, niin kyllä tässä huomaa sen pienoisen upgrade, että vuosien myötä on vähän standardit muuttuneet. Plus, että tämä on vielä sitten DirectX 11 versio pelistä, jossa vedettiin nyt sitten oikeastaan kaikki tappiin. Siinä ajalla tappiin. Tätähän periaatteessa ei ole tehty mitään collectionia. Tämä on ihan niin siis sitä itseään. Kyllä. Ainakin näin mä oon ymmärtänyt tänne, että se kukaan ei ollut tunkemassa pieniä käpäliänsä sinne väliin, että se on vaan okei, tää näyttää ihan hyvältä, tää toimii semi hyvin. Mä en muista ikinä mitään hirveet clusterfuckia niiden suorituskyvystä tai mitään muut tämmösiä. Se oli tosi toimiva kokonaisuus ja sellainen. Se on. That's a fucking total. Big ass total. She disappeared. Cop friend of mine, Sullivan. Says they found her floating in the docks. You see the body? Look. Did you see the body? This world values children, not childhood. There's a profit to be made and men who make it. I'm taking you to one of them. Stay on my back. What the Mr. fuck? Mr. DeWitt, you all right? Eli jos vähän hämmentää nämä tämmöiset välähdykset tässä, niin Bioshock Infinite on ihan syystäkin tarkoitus pelata läpi ennen perille siitä, koska fine, sieltä alkaa sitten selvitä yhtä sun toista. Kokonaisuudesta. Jaha, siellä plasmidit lentää. No ei mitään, katsellaan vähän ympärille, että minkälainen mesta tää on. Suoraan pullosta. Herran aika. Mennään kyllä samppakali. Oh, haluu! Tiedätkö sä yhtään, missä sun kontakti on, vai juoksit sä vaan niin kurvaan? Mr. DeWitt. Cohen. We'll find my source inside of that club. Cohen? What does that lunatic have to do with Sally? Nää viliviikarit ja Cohenin meiningit tulee kans sitten tutummaksi. Private party. Tekemällä. No entry without invitation. We'll see about that. Which business do you represent, sir? Business? Yes, which business? DeWitt Investigations. Mr. Cohen does not truck with private detectives. Masks of invitation went to artists and craftsmen alone. I'm with the artist struggle. We're expected. No mask, no entry.
Stuffed shirt. These imitation masks he spoke of, they must have gone out to local artisans. Well, I guess we'll have to persuade someone to loan us one. The business of Rapture is business. Says it's sponsored by the Artist Struggle, the Golden Rule, and Rapture Records. I guess those stores would be as good a place to start as any. Okay. Okay. Not Rapture Records here. What brung you to Rapture? A man. Really? You don't strike me as the romantic type. Wasn't that kind of man. Then what? There's a debt that needs repaying. I've known my share of Shylocks. You're no Shylock. Wasn't that kind of debt. The Great Chain guides all of our efforts. Even if tossa he can't golden see, rule. I don't know. Ihan niin lähellä, invitations to Cohen shows are highly coveted. Nobody's gonna just hand us one. You think you can figure out a way to distract the store owner while I take a look around? You just find the mask. Leave the distractions to me. That was kind of the point. Good day to you, sir. Ihana timangia sulla siinä. Hoida homma. What the fuck are you doing? Come back. Excuse me. Lady has some questions for you. Yes, of course. I'm interested in this piece. Ah, excellent. You've an eye, haven't you, miss? It's a natural sapphire and diamond, 18 karat gold ring, fully hallmarked for Paris, 1887. Really? The center cabochon. Excuse me, sir. That's a lot of fine talk about a stolen ring. Cohen sends those masks out in some kind of box. Right out of her coffin in Twilight Field. Did you think we wouldn't notice? The assurances of a grave robber are of no interest to me. You hand the ring back, the matter will remain between you and me. You're coming to my shop. This trash. I don't think so. Hit the bricks, you tramp! Or I'll see you what they hit you. Get your hands off me! Yes. Dude! What you do? It might be best if we were gone when he wakes up. Did you look for the mask? Didn't see one. There's no other way to get us into Cohen's. It's got to be back there. So it's by us near them. Oh, good. Damn. Must be somewhere else. Viedään nyt fykyt tässä, kun oltiin. Kerta tulee sinne, niin ryöstää sen kauppaan. Niin. Ja laitetaan se oikein vaikuttamaan oikealta ryöstöltä. Eka ei ole täällä. Juve Ronk. No, nyt te vaan siis kirjaimellisesti tulitte kauppaan, veditte myyjää turpaan, pölitte sen rahat. Kyllä. Hyvää työtä, Hermanit. Ne sikiä asentoon. No, eihän täällä on. I got my ass kicked by a lady. Any luck? Nothing. Let's find another shop. It's dead. Let's do that. Where should we look next? Upstairs at the Artist Struggle or Rapture Records straight ahead? Guess straight ahead. Pendants, creativity, commerce. Where's your record store, buddy? Robertson's Tobaccaria. Little Sister's Orphanage. Rockin' and rollin'. You see that dish I walked in with? Well, you give her the star treatment power, it'll make it worth your while. Of course, right away. What is this piece? On niinku herkkäuskoisempi myyjä. Covered by maailman historiassa. Kyllä. Nothing. No. Only one place left. Yes. Okay. Ei ole. Flux string.
logic, purely sensual. The finest music touches us. That we never knew existed. Yes. Can you turn it off? Oh, it's so... I must go. Even one more note shall prove my undoing. Oh my. Hey. Meow. So moist right now. Tää on mulla koko ajan semmonen fiilis tässä näin. Sitten tää vaikuttaa tosi hyvältä kautta mielenkiintoiselta. Mut sit mulla on myös semmonen fiilis koko ajan persessä, että kohtaa muuttuu tappeluksi. Ja sit se ei olekaan enää läheskään niin siistiä. Todennäkö. Koska se oli se infiniteen ongelma, mikä siinä yleensäkin oli just silloin. Joo, ihan liikaa mättämistä. Jesus, that's fucking nice. Varsinkin kun menin tapani mukaan pelaamaan sitä saman tien vaikeimmalla. Ja vittu, että siinä sai välillä grindata niitä tappeluita. Kaiken piti mennä niinku just ookossaan. Hei! Jobbari! Noniin! So much to understand. In this piece, Cohen intended. You've given me so much to think about. I feel a trifle swoony. Would you mind if I return tomorrow for further education? I shall be here at your service. Until tomorrow. Ah, tää on ihan komea. Näyttää olevan tuota lääniinkin tossa. Yes. We got the goddamn mask. Good. We located the mask. Third time's the charm. All right. It's best we head back to Cohen's. Vaan toi joka kerta tässä kolmas mesta vastaan. Luultavasti joo. Kaikissa on samanlainen boksi ja fine piece of work. Kannattaa nyt vaan tämmöstä niinku introduction. Niin, että tiedät, vaan kiertää. Missä noin paikat on. Juuri näin. He was a man comfortable in a variety of roles. Vähän dekkarimeninkiä. Raptus. He gets that from his father. Joo. Helvetin tyylikkäitä tämmösiä set-piecejä kyllä. So, what kind of field you're in? Yeah, occupation. Can't imagine what kind of employment would lead you to tag along on a job like this. I suppose you could say I work in debt collection. Okei. Okay. Noni. Walk up to the club like, yeah, got a big mask. Ah, very well. Mr. Cohen awaits your participation at his performance. That's right. Jazz Jackrabbit tulee taloon. So who is this fellow Cohen? Some sort of underworld figure? Worse. He's an artist. An artist who kidnaps children. Cohen's muse is a bit more diverse. I've seen this type. Gets an idea in his head, end a conversation. Don't matter who gets hurt. Thanks. Jollain on liikaa rahaa selkeästi. Mhm. Into the rabbit. Dance, move. Nice. Helvetin hienoa visuaalista designia kyllä. Niin. Odottaa sopii. No. Why do you fail in this fashion? To embarrass me in front of my muse? My muse shall not be mocked. Fitzpatrick, please! That's... Get him for God's sake! My view shall not be mocked! Get them out of here! There shall be no failure on my canvas. That's nice.
sure anymore for the artist. Niin. Tässä voi herää semmoinen kysymys, minkä takia Rapturessa meni asiat vituiksi, niin kuin nykyessä näkee sen, että... Yep. Who are you? Name's DeWitt. Is that right? My. This one's a real biscuit. Isn't he a biscuit, ladies? I'd ask a few questions. Questions? Yes. Yes. It is the work of man to ask. It is the work of the artist to answer. You've seen this girl, haven't you? We artists see more than most. You're more than you claim to be, little songbird. Are little you songbird? Watch this one, DeWitt. She'll take you where you don't want to go. But I know the child in that photo is important to you. So many children flit, flit, flit away. I know where the girl is. And I will send you to her. In exchange, all I ask is a dance. No niin, Dance Dance Revolution päälle. I see something in you too. Art strips away artifice. Show me who you are, and I will show you where you need to go. Cold son of a bitch. Mr. DeWitt. What? Dance with me. Dance. Dance. Tänne come, dance. Righty then. I shudder to think what greater price he might care to extract. Fitzpatrick! Beauty. They can be no more separated than birth and blood. What do you think Cohen's customers do with the children? Do they? Sometimes. But those types lack the capital of people like Ryan and Sucho. That's a blessing. You saw those little sisters? You so sure? But if Sucho has Sally, I'd know it. How? As I tied him to a chair and asked him. So? For 15 hours. I don't know what to make of you, Mr. DeWitt. Listen, we're not gonna keep- Fitzpatrick! Kenelle tuli yllätys nostaa käden? I know how to shine a light on your pain. A moth will become a butterfly. Jälleen kerran helvetin vahva alku. Kyllä se, se on koko ajan, tulee vähän sen. Just sitä, että hitto. Pitäisikö raapastaa ja pelata? Sehän on niin vaikka just kaikki tää Elisabeth ja kaikki tämmöistä. Mielenkiintoista settiä. Ilmeikäs hahmo ja kaikkea tämmöistä. Sitten on se. Katsi, joutuu tappeleen. Niin, varmaan joutuukin. Sehän näissä on se pulma, että oikeastaan jokaisen Bioshockin helmosynti tietyllä tavalla on ollut just se, että tässä on tosi vahva semmoinen high concept tarina, missä riittää just otetta ja ulottuvuutta, mutta pelillisesti nämä on loppujen lopuksi tosi yksinkertaisia. Mm. Ja se on vähän niin kuin kaikissa sarjan osissa se sama ominaisuus, mikä niin kuin se on ongelma tai on olematta ongelma. Se riippuu ihan täysin pelaajasta itsestä, että miten se ottaa. Mä oon silti tykännyt joka ikisestä Bioshockista. Kakkonen on mun ehkä niinku se vähiten suosikki sen takia, että ykkönen teki muun aikanaan niin poikkeuksellisen suuren vaikutuksen, että kakkonen tuntui tietyn tavalla vähän sieluttomalta, vaikka se on ehkä pelillisesti kuitenkin se on se, niinku se parempi. Se on se hiotumpi, niin on korjannut monta semmoista ongelmaa, mitä ykkönen oli siinä. Ja sitten taas... Bioshock Infinite on täynnä semmosia ihan mielettömän hienoja visuaalisia ihan kokemuksia. Helvetin siistejä settiä se. Sitten se väli siinä.
There's a dark up ahead. Ihan älyttömästi vaan taistelua. Mm. Ja siihen se sitten vähän taakuukin. Se ei ole kivaa taistelua, vaikka tässä on, siinä on tosi paljon niinku eri mekaniikkoja, mitä sä voit käyttää siinä. Kaikkea niin voit flengata niitä reilejä pitkin ja kaikkea tämmöistä. Mutta varsinkin, jos sä pelaat vaikeamman vaikeasta, niin heti kun sä menet semmoisen reiliin, sä kuolet. Sä vaan kuolet. Koska sä oot niinku keskellä ei mitään, niinku mitään suojaa. Ja se on vaan sitten niinku... No niin. Ja sieltä tulikin sitten pyssy. Keep your eyes open. Seem to be some supplies this way, Mr. Dewitt. Miss Booker. What? Just call me Booker. Healing stealing, eli mitä ilmeisimmin tästä alkaa nyt sitten se niin sanottu klassinen Bioshockin kokon. Olen koko ajan miettinytkin, että toi Elisabeth nyt, en tiedä. Tässä on nyt tämmöstä jonkinlaista maakunnan matkailua. The Black Dream. Täällä mun mielestä on helvetin tyylikkää tätä Infinitessä. Tuohon saman tota biiksin vallun jätkän. Mm-hmm. Saatanan art-biisi. Ollaan syvällä poikkitaiteellisessa bakkanaalissa. Siinä on teille ruotsalainen taiteilija. No niin. Syvenee vaan tää on. Joo, kiitti. Fireweapon, use plasmids. Kyllä, elikkä perussettiä. Hyvinkin tuttuu tavaraa. Nyt vaan katsotaan vähän, että minkälaista menoa ja meininkiä löytyy. Näistä kaikilta mallinukeilta on vielä päät. Look up there. Let's have another look around. Perhaps we'll be able to find something to get us up and over. Perhaps. Onko täällä kekkula tyyppejä jossain? Ei ollut edes karkkia. Vanha kunno. Skyhook. You mean the air grabber? Kids using to ride around up on the pneumo lines. Air grabber. Goddamn grabber stuck. Mr. DeWitt, someone's coming. Jäin sopivasti jumiin. Näin tein. Joo. Dr. Freeze in the house. I could lose my job. All right, I got the grabber unjammed. No, mä olisin ehkä... No vielä! Stop! Poro! Mr. DeWitt, look. Housewares. That's where Cohen said we'd find Sally. The store ran trams between the three buildings. We'll need to avail ourselves of that. Assuming it still works. Optimism, Mr. DeWitt. It helps in situations like this. Optimismies on. Ja itse asiassa niihin kuviin tunnelmiin tähän mietelauseeseen voisi olla ihan hyvä lopettaakin. Tosi vahva alku mun mielestä on oikeastaan kaikissa Bioshock-peleissä, 1, 2, Infinite ja myös nyt sitten Burial at Sea, jossa palataan tonne mestoille. Epäilen kuitenkin, että tästä eteenpäin tulee olemaan hyvin semmoista niin kuin, suoraviivasta Action Jacksonia hyvinkin semmoisilla vahvoilla visuaalisilla välähdyksillä, joita nämä pelit on täynnänsä. Ja siltikin niin kuin myöskin se huomioiden, että jokaisessa Bioshockissa on mun mielestä niin kuin liikaa taistelua, niin nämä on kyllä kaikki enemmän kuin pelaamisen arvoisia titteleitä.
Ja tota, jotenkin toi heti, kun, tai vaikka tuolikin toi niinku, Bioshock Infiniten enkinellä tyylillä toi rappura tossa, no kyllä mä tekin silti dikkas enemmän siitä Kolumbiasta, niinku siis se, että niinku ei ole tommonen vedenalainen, pieniä käytäviä meininki, vaan niinku siis miten se, kuinka psykopaattinen ja grandioos se oli se koko Kolumbia, se lentävä kaupunki, niin se on jotenkin kyllä. Oli se tota... Ja siinä on se oma fiiliksensä, koska toi tommonen niinku klaustrofobinen olo, mikä on Bioshock 1, 2 ja perjällä Tsiissä, niin se on osa sitä tunnelmaa. Se koittaa kauhuelementtiä. Niin, ja siinä on se semmoinen oma ahdistuksensa, mikä taas sitten Bioshock Infinitessä on se tavallaan se hieno juttu siinä, että sehän on sit just niinku se täys vastakohta sille, koska se on se massiivinen avoin, näennäisen avoin kaupunki pilvissä. Sieltä voi tippua, se voi kuolla. Mutta se on niin kun, se avoimuuden konsepti on siinä hyvin, hyvin erilainen, hyvin, hyvin tota vastakkainen suhteessa siihen, mitä se on sit muissa biosokeissa. Mutta silti, kun miettii niin kun ihan kokonaisuutena, että jos ei ole koskaan näitä pelannut, mä koen, että ne kyllä kuuluu sillä tavalla yleissivistykseen, kun tuo biosok-kokonaisuus. Ja jos ei muuten, niin jos tuntuu just siltä, että haluaa vaan kokea ton storin, niin suosittelen, että pistää sit tyyli mediumilla, tai vaikka helpolla medium-vaikeustasollakin nämä pelit on suhteellisen vaivattomia vetää läpi. Ja silloin nimenomaan pääsee nauttimaan siitä, mikä on mun mielestä... Keskittyy olennaiseen. Niin, se on nimenomaan toi niinku se maailma, millä tavalla se puhkee siihen kierroon loistoonsa näissä peleissä. Ja sitten taas pelimekaanisesti... Siinä on aina se ongelma, että se on se iän ikuinen ristiriita Bioshock-peleissä on se, että se toiminta ei vaan tunnu ihan istuvan siihen palapelikokonaisuuteen, minkä toi tarina ja noi hahmot ja toi pelimaailmalliset Rapture tai Columbia luo ympärilleen. Niin se ristiriita täytyy tiedostaa. Ja edelleenkin, niin kuin sanottu, Bioshock 1, Bioshock 2, remasteroidut versiot on saaneet osakseen myös ryöpytystä pääasiassa PC-pelaajilta, mutta kuten sanottu, itsellä ei ollut mitään ongelmaa niiden kanssa ihan tosiaan medium level kamoilla. Ja konsoliversiot kuulemma toimii ihan hyvin. Että kyllä. Pleikka 4-versio, Xbox One-versio. Collectionista niin ei ole ainakaan, mitä mä lueskelin tuossa, niin ei ole mitään ongelmia niiden remasteroiden kanssa. Näin onkaan sitten kuullut. Siinä on, kuulkaas, 3 erittäin tiukkaa peliä ja paljon lisätaukkaa. No Bioshock 2:seenkin tuli se, mikähän hittosen lisärin nimi oli, se sanoo, että sen sanoo. Minervasteen. Niin. Niin tota, tavara löytyy, pelattavaa on tuntikausiksi samoissa kansissa. Ja tota, niin kuin sanottu, nämä kuuluu yleissivistykseen. 1 ja Infinite ainakin. 2 on ihan ok, sekin. Kyllä se kannattaa pelata se lisää sitä storya, mutta se on vähän liikaa sitten, niin kuin tavallaan kurkistaa sinne verhon taakse, niin sieltä alkaa pikkusen ne rollercoasterin puitteet ja kulissit näkyy läpi. Mut loista setti. Kannattaa haali plakkariin vetämä. Tyyli peli, Bioshock Collection. Nähdään pinnan alla. Tai taivaassa.